Isi testaa. Tsk, tsk, tsk. Isi pelaa. Tsk, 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 tsk. Isi testi ja pelivideot. Hello, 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 hello ja vielä kerran. Hello! Oikein hyvää päivää katsojat ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään In My Kitchenissä valmistetaan kanakeittoa. Tuli vähän noita eri ohjeita katsottua netistä, mutta ei oikein semmoista löytynyt, että mitä vähän niinku suunnittelin, että mä lähden vähän niitä eri ohjeita soveltaen niin tekemään sitten omaa version. Elikkä seuraavista aineksista koostuu tämä, että kanasuikaleita, yllätys yllätys, basmati riisiä, perunoita, kasvissuikaleita, paprikaa, sipulia, valkosipulia, kookoskerma, joka tulee kruunaamaan sitten tämän ruoan. Ja sitten mitä mausteita tulee, niin kanaliimikuutioita, kurkumaa, suolaa, karrimaustetta, valkopippuria, broilerimaustetta ja sitten soijakastiketta. Ja ensimmäisenä lähdetään pilikkomaan, kuorimaan ja pilikkomaan nuo kasvikset. Heitän pannulle tosiaan paistumaan kanasuikaleet, paprikaa, sipuli, valkosipuli ja sitten tosiaan tuonne kattilaa, riisit, perunat, kasvissuikaleet. Katsotaan vähän noita eri valmistusvaiheita tuossa ja sitten kun tosiaan keitto siinä valmistuu, niin katsellaan minkälaista soppaa tulee ja loppupuolella videota sitten maistellaan ja maistellaan, että minkä makuista soosia siitä sitten loppupelleensä tuli. Niin. Palataanpa kohta puoliin asiaan. Moido! No niin, kanakeitto valmis. Mitähän tuossa aikaa olisi mennyt? Tuntaroinen, vähän ehkä toista, töineen kaikkineen, että ei nyt mitenkään älyttömästi sitä aikaa mennyt, mutta omaa aikansa otti ja tämmöistä sorsselia siitä tosiaan tuli, että ei nyt hirveä semmoista niinku luirua tuo keittoa, että vähän semmoista tiivimpää sapuskaa, mutta jospa se ei makua haittaisi siltä osin, kohtahan tuo se leviää. No tarkistus, maistelut tuossa tuli tehtyä, että ensi alaku oli pikkusen liian mautonta, niin piti lisätä pikkusen suolaa ja valkopippuria, karrijauhetta ja paprikajauhetta, niin saatiin ainakin maistumaan jollekin, mutta kohtahan tuo se leviää sitten, että mille maistumi. Eikä siinä, aletaan vetämään ääntä kohti. No niin, nyt on vatsa ravittu ja tämmöstä kanakeittoa tuli sitten tällä kertaa tehtyä. Niin. Joo, ei ollut mitään laihaa litkua tämä keitto, että pikemminkin voisi sanoa, että semmoista enääpä ehkä soseetta, koska se oikea sana kuvaamaan sitten No joo, ainakin nälkä siirtyi ja tuollain, niin
ei tarvi sitten mitään älyttömiä määriä tätä vettä, että riittää varmasti tämmönen kipollinen ihan hyvästi, ja jos on kovempi näläkä, niin voi ottaa joko vähän lisää tai just pari leipää tehdä siihen kaveriksi. Niin. No joo, mutta maun osalta, niin mitähän tuohon sanoo, mä en ala tähtiä edelleenkään antamaan näille, mutta en nyt huippu hyväksi kehu, mutta eipä tarvinnut slyökiä poisakka, että kaipa se oli sieltä OK-tasua suurin piirtein. OK kautta hyvää, niin jonnekin sinne välimaastoon, että semmoista pientä lempeä tulisuutta oli, en tiedä tuliko sitten valakopippurista vai tuliko tuosta kurkumasta, mutta kurkuma on maustena itselle hyvinkin outo, että ei ole juurikaan sitä tullut käytettyä, mutta tulipahan nyt kokeiltua sitten siitäkin. No joo, katsotaanpa mitä sitten seuraavalla kerralla In My Kitchen-videossa tulee. Sitä en tiedä itsekään, mutta se selviää sitten ajan kanssa. Tämä video oli tällä kertaa tässä. Kiitos sulle, kun katsoit video. Tykkää videosta, tilaa kanava, se on. Moi moi! Isi testaa, tsk tsk tsk. Isi pelaa, tsk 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 tsk. Isi testi ja peli video.